Olen suomalaisen Petri ja toimin Europarkin operatiivisena johtajana. Meillä on yli 20 vuoden kokemus pysäköinnin operoinnista ja sen kehittämisestä Suomessa. Tällä hetkellä meillä on noin 200 kohdetta ympäri Suomea. Sähköautojen määrä kasvaa koko ajan. Halusimme varman toimittajan, jotta voidaan tarjota asiakkaille riittävästi latausasemia. Schneiderilta saamme toimintavarvat laitteet ja ekologisen ratkaisun. Pysäköintikohteemme ovat puomittomia. Kameratunnistuksen avulla AutoPay-järjestelmää hyödyntävissä halleissa saadaan saapuminen ja poistuminen mahdollisimman helpoksi. Osasta hallejamme löytyy sähkö- ja hybridiautoille AutoPay Park & Charge-latauspisteet. Jos olet rekisteröitynyt AutoPayn asiakkaaksi, tunnistaa järjestelmä autosi ja voit aloittaa latauksen kytkemällä vain latauskaapelin autosi. Palvelu lopettaa latauksen, kun latauskaapeli irrotetaan autosta. Ei tarvitse availla eri ohjelmia ja säätää erilaisien latauskaapeleiden kanssa. Kun uusimme automaatioita, saatiin hyvä latausinfra sekä erittäin toimiva pysäköinti latausyhdistelmä yhdessä Schneiderin kanssa. Schneiderin ekostruktuurien ratkaisu kokoaa kaiken yhdeksi etäkäytettäväksi kokonaisuudeksi, joka mahdollistaa järjestelmän nopean tsekkaamisen vaikka kotisohvalta. Ekostruktuuri ja lataussysteemi helpottaa kiinteistön rajallisen sähköresurssin hyödyntämistä. Kuormahallinnan avulla pystytään maksimoimaan latausasemien määrä kiinteistössä. Näin sähköjärjestelmä pysyy kunnossa, eikä ylikuormia tapahdu. Järjestelmän avulla resursseja voidaan ottaa käyttöön siellä, missä niitä tarvitaan. Turvallisuus on isossa roolissa. Automaatio hoitaa esimerkiksi uuskalämmitykset ja pitoisuusmittaukset. Myös paloilmoitusjärjestelmän saa kiinni alusta. Säästöjä tulee muun muassa huollon keskittämisen ja etäkäytettävyyden ansiosta. Fossiilisia polttoaineita käyttää vähemmän, kun lataus tapahtuu vihreällä sähköllä. Ennen kaikkea, pysäköi ja lataa maailma tuo meille kaikille helppoutta elämään, kestävämpää huomista unohtamatta.